No niin, mä otan täältä esimerkin. Mä oon tehnyt nytten yhden tämmöisen ohjelmointitehtävän ylimääräistä esimerkin vuoksi. Ja tää ei näy teille, että ei tarvitse silleen ihmetellä, että mistä mä oon tämmöisen tehtävän nytten saanut. Ja tässä nytten sitten puhun, mutta ideana on siis tässä kurssilla nytten se, että sitten kun te olette saanut tehtyä ne luentovideoiden katsomiset, teoriaopiskelu ja haluatte mennä testaamaan, että miten tätä käytännössä sovelletaan, niin otatte täältä jonkun ohjelmointitehtävän ja lähdette tekemään sitä. Ja mä nyt tässä käyn tavallaan sen prosessin, mitä kannattaa noudattaa niin kuin järjestyksenä ja miten mitkäkin kohdat toimii ja mitä sieltä näkyy. Ja mulla on tämmöinen esimerkkitehtävä nytten tässä, joka olisi nyt se, mistä aloitetaan. Eli avataan tehtävä ja katsotaan, että mikä siellä on tehtävää anto. Tässä lukee, että tee ohjelma, joka kysyy käyttäjältä kaksi kokonaislukua ja laskee niiden tulon ja summan. Sitten on sanotaan, että tulosta vastausmuodossa tuo. Ja mä oon nyt käyttänyt tuolla noita risuaitamerkkejä ilmaisemaan, että siihen tulee jotakin numeroita. Kuinka monta, sillä ei ole väliä. Pääasia on, että niissä on numeroita. Ja nyt meidän pitäisi lähteä tekemään tämmöistä ohjelmaa. Okei, no otetaan käyttöön meidän codeblocksi ja tehdään tuo äskeisen mukaan se oma projekti tälle ja ruvetaan kirjoittelemaan sitten koodia. Se, että mitä tässä nyt kirjoitetaan, niin jos sitä ei nyt vielä ole hirveän perillä, niin ei tarvitse huolestua. Mä nyt teen tässä vaan esimerkkiohjelman. Asiassa, koska mä katson tätä jo aikaisemmin tehdystä, niin minä teen tälleen pikaisesti, että tässä on nyt koodia. Me voidaan katsoa tarkemmin sitten tosiaan noita, että miten jotakin asiaa tehdään, mitkäkin lauseet tarkoittaa siellä myöhemmin. Mutta pari muuttujaa tiedolle, tulostuksia, näppäimistöltä lukuja. Se on vaan tässä niin kuin hommana nytten tästä eteenpäin. Ja tehdään tallennus, käännetään ja voidaan testata, kun tuli nolla errors, nolla warnings. Tämä kysyy, anna ensimmäinen luku, vaikka 5, toinen luku 10 ja sitten se sanoo, että 50 tulo on 50 ja 50 summa on 15. Eli nyt me ollaan tavallaan saatu se meidän tehtäväanto tehtyä ja se ohjelma toimii. Entäs sitten? Palautus. Nytten, jos me katsotaan tuolta Moodlen puolelta, niin tässä nyt on muutamia oleellisia juttuja ja muutamia epäoleellisia juttuja. Esimerkiksi vaaditut tiedostot, tulosumma esim. C lataa. Teidän ei tarvitse ladata eikä sen tarvitse olla täällä välttämättä tulosumma esim. Nimellä, mulla se on main.c nimellä, toi huomaatte. Palautusvälilehti, tämän voi periaatteessa unohtaa samoin kuin tuon lataa-jutun. Sieltä voi periaatteessa palauttaa myös, mutta suositellaan, että käytätte tätä muokkaa välilehteä. Ja täällä nyt aukeaa tämmöinen koodieditori, johon voi tehdä vaan, otetaan copy ja tänne sitten paste. Ja painetaan tallennuskuvaketta. Ja nyt meillä tulee tänne run ja test, tai testaa ja suorita valinnat. Ja nytten, mitä tässä kannattaa huomata on, että joo, te voitte näitä ajaa täällä, mutta se mikä varsinaisesti sitten tekee sen niin kuin palautuksen on tämä testaanna. Tätä pitää painaa aina. Tuolla oikealla palstalla on kuvauksen kohdalla muistutuksena, että mikä oli tehtäväanto, jos haluaa sitä vielä katsella, mutta painetaan tuota testaan nappia. Se pikkasen aikaa pyörittelee ja nyt tänne oikealle palstalle vaihtuu kommentit. Ja tätä voi rullata tässä, se sanoo 2 test run, 2 test passed, jolloin jos nämä on yhtä isoja, niin homma on mennyt läpi. Sen näkee myös tuosta ehdotettu arvosana 2/2.
jos siinä olisi 0/2 tai 0/2 jotakin, niin silloin se ei olisi mennyt läpi, ja tässä olisi todennäköisesti jotakin hässäköitä. Ja tämä on niin kuin se ideaalitapaus. Nyt kun se on mennyt läpi, niin tästä voidaan navigoida pois, mennä johonkin muualle sulle sulken välilehti, mitä vaan. Ja se muokkaa välileheltä löytyy taas uudestaan tämä sama koodi, minkä tänne on pastennut. Tätä voi tässäkin editoida, joo, mutta yleensä on hyvä tapa niin kuin tehdä se tuossa omalla koneella ensiksi. Silloin siitä samalla jää itselle se tiedosto vähän niin kuin muistiinpanoiksi, mitä on tehnyt. Ja nytten voidaan tehdä tähän vaikka joku virhe ihan tietoisesti. Vaihdetaan tuonne vaikka kertolaskun tulos-sana. Että nyt se ei vastaa enää sitä tarkkaa tekstiä, mitä se automaatti sieltä odottaa. Painetaan tallennusnappia ja testataan uudestaan. Nyt näette tänne, tätä voi muuten raahata tuosta ja siirrellä, jos haluaa vähän isommaksi tuota osaa, miltä se näyttää. Niin. Nyt täällä sanotaan, että fail tests. Test 1 ja test 2, molemmat on failannut. Ongelma on nyt, että tulostus ei ollut oikein. Sitten se näyttää sen testin syötteet, millä se on testannut, minkälainen tulos on tullut siitä program outputista, eli siitä teidän ohjelmasta. Ja sitten se sanoo täällä, että expected output text, sen pitäisi näyttää tältä. Ja nyt näistä me voidaan päätellä, että okei, tuossa 3 ja 6 kertolaskun summa on tuo. Jos siellä on jotakin näitä alussa olevia tekstejä ja täällä on, että se on vain tekstityyppistä, niin se ei haittaa, kunhan se odotettu teksti on kuitenkin osa sitä ohjelman tulostusta. Ja sama juttu täällä toisessa, ja nyt näette, että 2 test run, 0 test passed, ehdotettu arvosana 0/2. Ja se, mikä nyt on tässä semmoinen tärkeä juttu tämän VPL-tarkistimen kanssa, on se, että tämä ottaa viimeisimmän tuloksen teidän palautuksen tulokseksi, ei parasta. Eli pitäkää huoli siitä, että jos te testailette sitten täällä jotakin vaikka, niin että hei, miten tämä toimisi, mikä on niin kuin hyvin kannustettavaa yleensä ottaa, että testaatte vähän, muokkaatte, mitä tapahtuu, jos, niin sitten se viimeinen versio on se, että siellä on se oikea hyväksytty tulos sitten viimeisenä niin kuin testattuna juttuna. Tässä on muitakin asioita, mitkä voi ehkä helpottaa teidän tekemistä. Esimerkiksi tässä on koko näytön moodi. Saatte vähän enemmän tähän näkymään tilaa, jos haluatte näitä testejä tarkastella ja vähän ehkä muokkailla koodia. Täällä plussamerkin takana näytän lisää. Tulee muutamia työkaluja, jotka voi joskus olla hyödyllisiä, niin kuin vaikkapa peruuta ja tee uudelleen undo, redo, search, replace it. Muutamia tämmöisiä muita hyödyllisiä toimia, jos niikseen tulee, mutta tärkein tässä on tuo testaa-nappi. Jos halutaan, niin tämä voidaan niin kuin kokeilla, miltä tämä näyttää nyt täällä Moodlessa, että onko tämä vaikka, toimiiko tämä ihan samalla tavalla kuin omalla koneella tuosta suoritan napista sitten. Tämä aukaisee tähän vastaavan konsolin terminaali-ikkunan, niin kuin tuolla omalla koneellakin on ne ollut, ja minkä CodeBlocksikin aukaisee, mutta näkee, miten tämä sitten toimii. Sen lisäksi täällä on palautusnäkymä, jossa näkyy sitten myös näitä palautuksen tietoja, mutta periaatteessa tässä ei näy mitään sellaista, mitä ei näy jo täältä muokkaan näkymästä. Eli kuvausnäkymä, tai kuvaussivu ja muokkaussivu on ne, millä kannattaa toimia tässä. Ensiksi lähteä tekemään ohjelma tai lukemaan tuo tehtäväanto ja sitten tehdä se ohjelma. Muistakaa katsoa, että mikä on se vaadittu esitysmuoto,
tulokselle, koska tarkistin tarkastaa sitä teidän ohjelman tulostusta siihen, mitä se olettaa, että sieltä pitäisi olla pääasiassa. Siellä on muutamia tehtäviä, joissa tarkistetaan myös se, että miten te olette koodannut ja katsotaan sitä koodia, eikä pelkästään mitä se tuottaa. Mutta niin voi ottaa esimerkiksi tästä sitten niin kuin copypastena ja tehdäänpä se tänne. Eli tehdä tänne vaikka koodiin sitten kommentti sijan, jossa on muistissa, että minkä näköinen se tulostus pitää olla, ja sitten nämä tulostuslauseet printf:ssä sisällä niin kuin tehdä sen muotoiseksi, mitä tässä on annettu. Tämä on semmoinen näppärä tapa, mitä voi hyödyntää. Ehkä ottaisin ne pois sitten siitä ennen lopullista versiota, mutta työstämisen ajaksi ainakin monesti tuolla voi helpottaa vähän itseä. Joo, ja tosiaan muistakaa sitten pitää täällä oleva ja palautettu versio samoina. Tämmöistä. Tämä on se, niin kuin, mikä tulee tällä kurssilla varmasti tutuksi, mutta jos tulee palautuksen tai tarkastuksen tarkistimen kanssa jotakin kysymyksiä, niin siitä vaan. Ja niin kuin huomaatte, niin tuossa mäkin olen jo tätä 3 kertaa kokeillut tätä samaa tehtävää, ja se ei vaikuta siis mihinkään, niin kuin oli sanottua, arvostelun puolesta, kunhan se lopuksi on tuo ehdotettu arvosana tuolla hyväksytyn näköinen, ja tuolla etusivulla näkyy sitten vihreänä tuolla vaadituissa, tai missä nyt vaan, niin se kyseinen tehtävä. Se näkyy muuten tuossa alla, että mikä numero se on. Mikä tehtävä on, mikäkin loker. Semmosta.